Colorado Avalanche on ensimmäisenä joukkueena edennyt NHL:n playoffeissa toiselle kierrokselle, nimittäin Nashville Predatorsia vastaan voitettiin 4-0! Sweep! Harjataan! Ja täytyy sanoa, että yllättävän tylyä meininkiä. Nimittäin, vaikka mä luotan todellakin tähän Avalanchen joukkueeseen, niin edes mä en olisi uskaltanut veikata, että Nashville tultas voittamaan ihan jokaisessa ottelussa. Ja joka ikisessä matsissa Avalanche tuntui olevan todella hyvin pelissä mukana, fokusoituneita. Ne oli selvästi menossa todistamaan, että meistä on tähän. Avalanchella ei ole niin paljon playoff-pettymyksiä takana. Ja se on ollut todella upeata huomata, mutta kyllähän me kaikki tiedetään myöskin se, että tää oli odotettavassa Coloradolta. Colorado on jo 3 kertaa putkeen ollut round 2:lla ja nyt tulee 4. kerta putkeen, kun päästään round 2:lle. Ja joka kerta, 3 kertaa, me ollaan tiputtu siellä alas. Viime vuonna Vegasille häviäminen oli tälleen Avalanche-fanin kulmasta yksi sydäntä särkevimpiä kokemuksia. Ihan hirveetä, mä en halua uudelleen elää sitä hetkeä. Elikkä se, että me päästäisiin kakkoskierroksesta eteenpäin, on tällä hetkellä iso mörkö selässä. Ja tää vuosi tuntuu kuitenkin erilaiselta. Se tapa, millä me voitettiin Nashville 4 kertaa putkeen, oli sen takia todella kiehtovaa, että ne tuli erilaisilla tavoilla. Meidän 2 parasta pelaajaa oli todellakin jäällä. 2 parasta pelaajaa ja Cale Makar, herranjesta, se saattaa olla siinä vaiheessa, kun lopettaa uransa, ihan niin kuin Nathan MacKinnon sanoi haastattelussa, 1 parhaimpia NHL-puolustajia, mitä ikinä on pelannut tuota peliä. Aivan uskomaton pelaaja. Aina kun se on jäällä, tuntuu, että se on kaikkialla yhtä aikaa. Se on omassa puolustuspäässä täydellinen. Se on keskialueella loistava pelaaja kuljettamaan kiekkoa eteenpäin tai antaa sen täydellisen syötön joko keskelle tai laidalle ja se avaa koko tilanteen. Tai sitten se on hyökkäyspäässä se, joka viivalta ranteella laittaa, jopa hennon näköisellä ranteella, mutta aina se vaan sniperin lailla löytää maaliin. Tai sit se antaa sen täydellisen passin toiselle ja one-timerista helppo maali. Cale Makar pystyy ihan mihin tahansa. Aivan käsittämätön pelaaja. Hyvä, kun mulla ei mitään muistiinpanoja tässä, niin mä en muista yhtään, mitä mä nyt edellä sanon, mutta ehkä me mennään seuraavaksi kenttiin. Elikkä tosiaan kentät, millä me pelattiin viimeisessä pelissä, ja kyllä, mä puhun aina me muodosta, mulle aina kuittaillaan siitä. Niin ykköskenttä oli ihan kuten viimeksi arvelinkin, Nitsuskin, MacKinnon ja Rantanen, vaikkakin välillä siellä Landeskukkikin laitettiin väläyttelemään esimerkiksi erien lopussa, joka on hyvä tapa saada vähän pelaajia herättämään meininkiä. Ylipäätään mä tykkään siitä, että kun Nitsuskin, Kadri ja Lehkonen on välillä yhdessä, se on sellainen shutdown-kenttä, että meikä tykkää todella paljon. Ja vastaavasti Landeskog, MacKinnon, Rantanen, me tiedetään se iskukyky, mihin se kenttä pystyy, ja sitä varmasti tullaan näkemään paljon myös round 2:lla. Mutta kuitenkin, Nitsuskin, MacKinnon, Rantanen veti todella hyvin, ja erityisesti Nitsuskinille valtava hatunnosto. Se on yksi eniten kehittyneitä pelaajia tällä kaudella, ja sellainen mies, joka on pakko saada kesäaikana takaisin Avalancheen. Sopimus täytyy tulla Nitsuskinin kanssa, se on aivan liian tärkeä pelaaja menetettäväksi, joka tuntuu hassulta sanoa, mä en ikinä ajatellut, että Nitsuskinista olisi noussut niin hyvä pelaaja. MacKinnon johti samalla lailla kuin aina playoffeissa. MacKinnon on playoffien aikaan yksi NHL:n parhaimpia pelaajia, ja jälleen kerran maaleja sieltä tuli, ja ylipäätään hyvin näkyvä pelaaja kentällä. Risuja täytyy antaa Rantasen suuntaan. Mä pelkäsin sitä, että onko Mikko missä pelivireessä, ja Mikko ei todellakaan ollut tarvittavassa pelivireessä. Jotta Avalanche pystyisi pelata Stanley Cupista, Mikon on pakko herätä, koska Rantanen oli hyvin näkymätön kaikissa 4 pelissään. Okei, ekassa pelissä Mikko antoi todella hyvät syötöt ja niiden avulla me saatiin tärkeät maalit heti alkuun, mutta sen jälkeen Mikko vaan katosi jonnekin varjoihin. Tavallaan en syytä, koska siinä hetkessä Mikkoa ei ehkä tarvittu niin paljon, mutta 3 viimeistä peliä mun on hyvin vaikea nimetä tilanteita, missä Mikko olisi tehnyt oikeastaan mitään muuta kuin hyviä puolustavia pelaamisia, mutta etenkin hyökkäyspäässä mä haluaisin Mikolta nähdä vielä enemmän. Toivottavasti Mikko avaa maalitilinsä sitten round 2:lla. Ja ketju 2, Landeskog, Kadri, Lehkonen. Gabriel Landeskog on tullut todella kovaa näihin playoffeihin. Kapteeni tietää, että tää on yksi niitä vuosia, kun todellakin meille on annettu täydellinen tilaisuus voittaa Stanley Cupia, se on pakko hyödyntää. Ei enää pettymyksiä, sitä ei enää suvaita. Se on upeata nähdä, miten kapteeni omalla pelaamisellaan pystynyt johdattaa. Siitäkin huolimatta, että se missasi todella paljon pelejä loppukaudesta loukkaantuneena. Gabriel oli valmiina, se oli upeata nähdä. Vastaavasti sentteri Kadri ei ollut kovin valmiina. Kadri oli ihan niin kuin Mikkokin vähän kadoksissa. Mä toivon niiltä molemmilta tason nostoa, etenkin koska Kadri oli läpi vuoden ehkä jopa avallaan sen paras pelaaja. Joten sitä Kadria olisi kiva nähdä lisää.
Ja Arturi Lehkonen, ihan huikea pelaaja. Ihan niin kuin Nitsuskin. Molemmat tekee todella kovaa työtä jatkuvasti kentällä ja ne tekee niiden kenttäkavereista parempia jatkuvasti. Jatkakaa samaa tahtia, pojat. Kolmoskentästä löytyi Burakovski, Comper ja Aubekupel. Tää on vähän sellainen villikorttikenttä. Paperilla mä en tykkää yhtään tästä kentästä, mutta täytyy sanoa, että Comper pelasi kyllä ekalla kierroksella todella vakuuttavasti. Jos se pystyy jatkamaan sitä tasoa, niin saa todellakin säilyttää ton sentteripaikan kolmoskentässä. Burakovski, no, se kans kuuluu näihin pelaajiin, jotka sais nostaa mun mielestäni aavistuksen tasoa. Etenkin omassa puolustuspäässä Burakovski saattaa välillä olla ihan täydellinen katastrofi, mutta parhaimmillaan Burakovski on yksi tappavimpia snaippereita, ja Burakovskin snaipperi nähtiinkin kerran menevän jopa maalin läpi, joka oli ihan mielenkiintoinen näky. Aubekupel, se tekee kyllä kovasti töitä, että se saisi pitää tuon pelipaikkansa tuolla, ja hyvää työtä. Aubekupel oli ihan positiivinen pelaaja musta. Ei mitenkään häikäisevä, mutta tosi solidi. Ja neloskentässä oli Helmi, Sturmi ja O'Connor, ja täytyy sanoa, että neloskenttä oli yksi valtavimpia yllätyksiä, siis ei vitsit. Neloskenttä oli varmaan ykköskentän jälkeen mun lempparikenttä tässä sarjassa. Helmi, Sturmi ja O'Connor, kaikki teki ihan sairaan kovaa duunia ja välillä ne jopa risuuttas maaliin. Ja se oli upeeta nähdä, etenkin O'Connor, joka ei edes pelannut ensimmäisessä matsissa. Cogliano tosiaan loukkaantui ekassa pelissä ja se tulee olemaan kysymysmerkki, pelaako se round kakkosella. Mikäli pelaa, mun on hyvin vaikea sanoa, että kenet Cogliano pystyisi edes korvata, koska Helmi, Sturmi ja O'Connor, kaikki pelasi vaan niin hyvin, mä en haluaisi ketään pois sieltä. Jopa Aubekupelin saattaisi ottaa pois ja laittaa sinne O'Connorin ja laittaa sitten vastaavasti Cogliano tuohon neljänteen kenttään. Mutta positiivista tosiaan nähdä, miten kovaa työtä veteraaniosasto plus O'Connor, räjähtävä nuori kaveri, mitä jälkeen ne teki, ihan sairaan kova setti. Ykköspuolustaja pari oli luonnollisesti Toews ja Makar. Avalan se toki sekoittaa tosi voimakkaasti näitä pakkipareja välillä. Sillä saattaa olla Bayram ja Makar, välillä Girard ja Makar. Tosi sekaisin Avalan se pelaa eri tilanteessa näitä puolustajapareja, mutta Toews ja Makar, ne oli aivan uskomattoman räjähtäviä pelaajia. Toews teki Makarin kanssa 3 maalia ensimmäisellä kierroksella, eli 6 maalia yhteensä näiltä kahdelta peijarilta. Nämä on sellaiset pelaajat, että aina kun ne on kentällä, niin tuntuu niin kuin meillä olisi ykköskenttä jäällä, vaikka todellisuudessa siellä saattaisi olla vaikka kolmoskenttä näiden kahden pakin kanssa. Ja se on todella tärkeä ase Avalanselle. Ne on jopa niin tärkeitä pelaajia, että lähes joka tilanteessa pitäisi jompikumpi olla jäällä. Silloin tuntuu aina vaan turvalliselta, ollaan omassa hyökkäyspäässä tai ollaan sitten omassa puolustuspäässä tai hyökkäyspäässä, niin aina nämä kaverit on kultaa. Vastaavasti kakkospakkipari Girard, Manson, niin no Manson oli tässä yllättävän hyvin vetänyt. Mä tykkäsin tosi paljon sitä fyysisestä pelistä, mitä Manson pystyi tarjoamaan ja omassa puolustuspäässä yllättävän hyvää peliä. Mä olin vähän skeptinen silloin viime videossa, mutta Manson on pelannut hyvin. Vastaavasti Girard, mua välillä pelottaa se, että pystyykö pieni mies pärjätä näissä tärkeissä playoff-peleissä. Ja Girardilta nähtiin välillä kyllä sellaisia epäonnistumisia, että teki mieli leikata kokonaan pois pakistosta ja laittaa Jack Johnson tilalle, mutta kyllä toisaalta Girard myös tekee niitä asioita jäällä, mistä hänet tunnetaan. Eli pystyy kuljettamaan kiekkoa taitavasti, viedä sitä eteenpäin. Mutta omassa puolustuspäässä aina iso pelko, että jotain pahaa tulee käymään. Ja pikapakkipari Bayram ja Erik Johnson. Erik Johnsonista tykkäsin kanssa tosi kovasti. Se oli yksi tärkeimpiä meidän puolustavan pään puolustajia. Ja Bayram ei ole mitenkään hirveän näkyvä. Mä ehkä jopa toivoin, että Bayramilta oltaisiin nähty samanlainen esiintulo kuin silloin Makarilla ekan kerran, kun se nähtiin playoffeissa, silloin kun se tuli Avalanchen riveihin. Mut Bayram oli jopa vähän paisu mun mielestäni, eli mä näkisin, että siellä olisi paljon vielä potentiaalia nostaa tasoaan. Bayram oli tosi hyvillä paikoilla useissa peleissä, mutta yleensä laukaukset meni joko logoon tai ei vaan syntynyt mitään sen isompaa. Kun sitten Makarin lavassa aina kun kiekko on, niin tietää, että hei, tässä on iso potentiaali syntyä jotain suurta. Mutta Bayrami ei toistaiseksi ainakaan ollut mitenkään iso difference maker, mutta näkisin kuitenkin, että kun pelit kovenee, niin Bayram on just sen kaliberin pelaaja, että sen taso pitäisi myös silloin nousta. Ja maalivahtiosastossa Kemper ja Franzos. Tässä kävi niinkin pelottavasti, että Kemper sai tosiaan mailasta silmäänsä, oliko 3. pelissä, eli mailalapa tuli siis ristikon läpi. Ja ilmeisesti kuitenkaan mitään sen pahempaa ei tapahtunut, oli vähän turvoksissa silmää, sen jälkeen ei pelannut
Game 4:ssa, mutta hetken aikaa mä pelkäsin, että eihän tää voi mennä näin, että tasavallan se menettää niitten ykkösmaalivahin. Tää sama tarina on toistunut niin monta kertaa, mutta onneksi Kemper ilmeisesti on jo harjoituksissakin pelannut ja tulee hyvin todennäköisesti aloittamaan sitten round 2:lla Game 1:ssä, joten säikähdyksellä selvittiin onneksi ja Franzos pelasi ihan maittavasti kakkosveskarina, mutta ei kuitenkaan ole sellainen maalivahti, johon mä luottaisin niin paljon, että Franzosin kanssa voitettaisiin Stanley Cupi. Kyllä se Kemper täytyy olla tärkeimmissä peleissä. Mut joo, round 1 oli tosiaan Coloradolta ihan käsittämätöntä pyöritystä ja se oli sellaista, mitä melkein osasi odottaa, mutta nyt vasta alkaa varsinaisesti Coloradon playoffit. Siltä se ainakin tuntuu henkisesti. Me tehtiin muistaakseni maaleja suurin piirtein 5,25 per ottelu, joka on ihan valtavasti maaleja. Se totta kai tulee varmasti tulemaan alas, mutta tässä nyt Avalanche saa viikon levätä ja siihen aina liittyy toiveita ja pelkoja. Totta kai toivomus olisi se, että kaikki olisi hyvin energisinä heti sitten game ykkösessä hyvin levänneinä. Mutta vastaavasti välillä on myös nähty sitä, että joukkue saattaa jopa vähän kärsiä siitä, että on viikko ilman pelejä. Että ollaankin vähän ruosteessa ja joutuu vähän hakemaan, miten sitä tätä taas pelattiinkaan. Mutta kyllä mä uskon tähän joukkueeseen, että siellä ylläpidetään virettä ja hiotaan nyt taktiikkoja St. Louis Bluesia vastaan. Tuttu vastustaja runkosarjassa useasti törmätty ja Plussia vastaan Avalanche pelasi viime playoffeissa erittäin kovaa. Mutta mä uskon, että tällä kertaa Avalanche ei tule 4 ottelua voittamaan Plussia vastaan tuosta vähän ja harjataan nekin pois alta. Koska Plus on vahvistunut viime vuoteen verrattuna ja varmasti hyvin nälkäisiä todistamaan, että okei, tällä kertaa me tullaan voittamaan muutama peli sitä välistä. Mutta tällä hetkellä Avalanche on vaan niin iso juggernautti, että mä uskon, että Avalanche tulee voittamaan tuon sarjan ja pitkästä aikaa me päästään 4 parhaan joukkueen pariin. Mun veikkaus on, että Avalanche tulee voittamaan Bluesin joko 5 tai 6 ottelussa, mutta hereillä täytyy olla. Blues on vaarallinen ja kuitenkin recently myös Stanley Cup-mestari, joten siellä on paljon kokemusta ja nälkää tietysti. Erityisesti Avalanchea vastaan, joka toistaiseksi on ollut voittamaton, joten ihan varmasti sieltä tulee rytinällä. Mutta mulla on täysluotto siihen, että ne pelaajat Avalancheilta, jotka ennenkin on ihmeitä tehneet, Makar McKinnon, ne tulee olemaan parhaimmillaan juurikin näissä kovimmissa otteluissa. Myöskin erikoistilanteessa Avalanche pärjäsi todella hyvin. Itse asiassa ylivoima maalintekoprosentti taitaa olla tyyli joku 43% todennäköisesti tulee maali, joka on ihan huikee. Niitä tuli aika paljon Nashvillea vastaan. Nashville tykkää ottaa jäähyjä. Ja myöskin alivoima toimii oikein kivasti. Mä tykkään alivoimamiehistöstä Avalanchella kovasti, vaikka sekin vuoti aapistuksen Nashville-sarjassa. Mutta joka tapauksessa joka osa-alueella tällä hetkellä mulla on paljon luottoa Coloradoon. Ehkä isoin kysymysmerkki on, miten meidän valmentaja Jared Bednar, miten se tulee adaptoitumaan playoffeissa, jos Blues täysin oppii Avalanchen pelikirjan jollakin umpikujassa. Koska se tuntui vähän siltä muun muassa Vegas-matchupissa, että Vegas täysin onnistui ratkaisemaan sen Avalanchen Rubikin kuution, jonka jälkeen ne voitti 4 peliä ja pyyhkikin Avalanchet pois alta viime playareissa. Se tuntui vieläkin Vegas-sarjan häviö, että iso vastuu meni meidän päävalmentajalle, joten mä toivon, että Bednar pystyy nopeasti reagoimaan, jos tuntuu siltä, että Blue on pääsemässä niskan päälle. Mutta täytyy sanoa, että Avalanche-fanin kulmasta nyt alkaa jännitys nousemaan ihan uusille leveleille. Tää on se kausi, kun Avalanche pystyisi realistisesti voittaa Stanley Cupin ja toivottavasti... Tää oli se vuosi, että Suomi voittaa olympiakultaa, sit ne ehkä voittais jopa myös MM-kultaa, ja sit kaiken hyvän lisäksi Avalanche voittais Stanley Cupin. Se ois uskomatonta. Mä en tiedä, onko siinä vähän liian monta hyvää asiaa, mutta mä uskon, että se pitäisi olla mahdollista. Olis upeaa päästä katsomaan sitten Nokia-areenalle Tampereelle tuoretta Stanley Cup-mestarijoukkuetta Coloradon Avalanchea. Mut nytten alkaa se tosi haaste. Jokainen peli tulee jännittämään mua niin paljon, että mä tuskin pystyn edes yöllä nukkua perhosia vatsassa ja hirveä univaje päässä ja pyörittää ja päätä särkeä. Mutta se on sen arvostana NHL-playoffit ja kertokahan kommenteissa, miten te ja oma joukkueenne on pärjännyt ja mikä joukkue tulee voittamaan Stanley Cupin. Go as go! Mut nyt se vasta alkaa. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!